Hello, tässä katsellaan Sanoja Prestige 4.2 vuodelta 2008. Aurinko meillä nyt tästä puuttuu. Myyntimiehen apuri, paras sellainen, mutta ei se mitään. Eli 225 000 meillä on tässä hintapyyntöä. Katsellaan ensin tästä avotilaa. Uimatasohan ensinnäkin on erittäin laaja. Avotila on mukava. Tässä on klaffipöytä. Aukeaa näin. Oikein hieno, siisti. Tiikit on joka puolella, eli kauttaaltaan. Kurkataan vähän tänne yläohjaamoon. Tää on nyt pressun alla. Mutta täällä on kivat tilat. Täällä on hienot tilat. Vaikka nyt 6 en saa olla kunnon saattelisia. Ja täällä on sitten ohjauspiste ihan yhtäläinen kuin tuolla alhaalla. Ja lähdetäänpä sitten tänne sisätiloihin kurkistaan. Ensinnäkin tänne sivukansilla on helppo mennä. Tässä on vetskari, mikä aukeaa tästä näin, ja sieltä päästään sitten tonne eteenpäin. Ei ole hankalia neppejä tuossa aukastavana, vaan vetskari. Ja tämähän aukeaa tää liuko-ovi tosta vielä isommaksikin, mutta nyt se on meillä tällainen niin kuin 1 oven verran auki. Sisätilat on aivan loistavassa kunnossa. Täällä ei ole mitään sanomista näissä tiloissa. Nämä on kyllä niin siistit. Vaaleat sohvat, ne on siistit. Matto, vaalea matto. Nämä on tosi kauniit nämä sävyt täällä. Ja nämä on ihan virheettömät. Et jos nämä veneitä pidettäisiin, niin näitä olisi kiva myydä. Tässä on sellainen. Keula- ja peräpotkuri löytyy tuolta 120 reimariin. Tässä on jahtkontrolli sitten, missä on myös koneet mukana. Eli saa pulikan kaulaa ja sitten rantautua sillä. Sitten mennään alaspäin muutama askel tästä pentteriin. Täällä toimii kaasulla liesi. Mukavat apukoneet tuossa, ja täällä on tiskikone myöskin. Semmonenhan tarvitaan ilman muuta veneessä. Ja sitten on jääkaappi, pakkanen. Se ei ole alkuperäinen, se on vaihdettu. Ja tuollahan on sitten tommonen kylonboksi tuossa oven vieressä, että sinne saa sitten juomat mukava tarjolla sekä sisään että ulos. Edetäänpäs tänne kakkoskabiinin puolelle. 2 erillistä vuodetta. Erittäin siistiä edelleen. Täällä on hyvä korkeus. Täällä voi kävellä tänne kajuuttaan, ja täällä on valoa, sitten luonnonvaloa myös. Ja on tosi makea. Täältähän pääsee sitten myöskin tänne kakkosveskiin. Siinä on suihkuseinämä, mikä pyörähtää siinä. Että tässä voi suihkut ottaa. Mennään takaisin tätä samaa kautta kuin tultiin. Eli tästä käytävältä päästään tähän samaan WC-tilaan. Se on siisti. Ja sokerina pohjalla sitten tämä kipparin kajutta. Se on ehdottomasti hieno. Tyylikäs, siisti, puhdas. Mukavat sävyt täällä. Tää on ihan viimeisen päällä. Ja sitten kipparille ja kipparin morsiammelle on täällä oma toimisto, jossa suihku myöskin pyörähtää. Tossa tuo suihkuseinä. Ja taas on siistiä ja puhdasta. Kaikki on kyllä viimeisen päälle. Tässä on vene kunnossa. Tätä ei tarvitse rupea jynssäämään eikä puunaamaan. Tää on nyt kunnossa. Sanoja 4.2 Prestige. Olkaa hyvä.